Karjalan Mustikkamäen Blueberry Hill Festivaalin esityökaari. Kukkoperinne on osa Karjalan. Kukilla saa ensi iltansa näytelmä. Kesäparilla nauttimassa lettukahvia. Hattuvaraltietä kilometri ja Halakopinon kohdalta. Pogostan kyläradio. Olemme nyt täällä Ilomantsin torilla viettämässä kesätoripäivää. Ja tori-isäntänähän teillä velehtuu tämä tori-isäntä Jarmo Pamperi. Sain kiinni, kun oikein vauhikkaasti juoksin perästä ja ranssisen paajan hihasta nykäsi, että mitäs Jarmolle kuuluu. Kerropa. No mitäs, meillähän kuuluu hyvää täälläpähän Ilomantsin torilla. Tänä päivänä pikkusen on pilvet kierrellyt meitä. Tuossa on siskolla mökki tuossa Ilomantsin joen takana, josta on noin 6 kilometriä, niin sielläpä oli satanut vettä. Ja meillä ei ole torilla satanut vielä tänä päivänä vettä yhtään, että hyvältä kuulostaa nyt tämän päivän vielä. Eikö tässä ollut vetojakin sitä tai arvautuksissa, että monena toripäivänä sattaa? Joo, meillä oli eka toripäivänä oli semmoinen sadeveikkaus viime kesän sateesta johtuen. Meillä oli 6 ilta- tai toripäivää oli viime kesänä ja yhtenä toripäivänä ei satanut. Miltäpä nyt kaiken kaikkiaan sinusta näyttää nämä toripäivät tänä kesänä? Tässä on toinen kerta tämä nyt on menossa, niin minusta nyt ainakin täällä on ihan kivasti porukka. No tänä kesänä on alkanut tämä tori paljon paremmin kuin viime kesänä. Viime kesänä otettiin siinä satteen seassa, että tullaanko tänne ketään. Nyt on 2 aurinkoista toripäivää meillä ollut. Ja tänä päivänä tehtiin muun muassa semmoinen ennätys, jotta kun ei oteta tämä lomalaisten tori huomioon, joka meillä on ensi keskiviikkona, jossa myyjiä tullaan sitten tosi paljon, niin tänään oli noin 40 myyjiä meille. Ja meillä on ollut semmoinen 25-30 myyjiä normaalisti, mutta tänä päivänä oli 40 ja tämä on niin kuin ihan hyvältä näyttää tori. Sanopas ne kuuluisat iskulausesanat, että miten sä toivotat porukat tervetulleeksi Ilomantsiin ja torille? No oikein tervetuloa Ilomantsiin ja lepposien karjalaisten seuraan tänne. Ainakin torimeininki meillä on ihan semmoinen, voi sanoa, että Pohjois-Karjalan parasta. Että hyvällä fiilingillä. Kyllä. Ja sitten vielä mikä yksi meillä on etu muihin torilöihin. Meillä on ainut toriparketti. Me ei tanssita asfaltilla, vaan meillä on Vilmi-Vanerista tehty tuommoinen 24 parketti tuossa. Ja siinä sitä tanssitaan nytkin. Karjalaisen Pentti veteli pari tuntia tuossa ja kansatanssi innokkaana ja Eno Harmonikkakerho jatkaa iltasilla tuossa tanssia kello 16. No niin, ei kun sitten kuulijat, tervetuloa tänne Ilomantsin torille jalalla korreesti ja nauttimaan oikein mukavasta lupsakasta karjalaisseurasta. Kiitos sinulle, Jarmo. Kiitoksia ja tervetuloa torille. Pogostan kyläradio. Torin tunnelmia ollaan haistelemassa ja sainpahan kiinni tämän meidän kala-Antin tältä Ilomantsin torilta. No Antti, kerrohan miltä ne toripäivät näyttää. No oikein hyvältähän tämä nyt näyttää, että nyt on säät suosinut tänä kesänä verrattuna viime kesään, niin silloin oli ihan päinvastaiset kelit kuin mitä nyt, että aurinko paistaa, niin väkikin löytyy torille ja ihan mukavasti on kauppakin käynyt tänne. Ja sinulla on myynnissä kalaa ja... Voissa paistettuja muikkuja on, että se on meidän vakituote ollut tässä jo toistakymmentä vuotta. Ei muuta kuin kipin kapin sitten tuonne Antin torille muikkuja ostamaan. Kiitos Antti. Joo, kiitos. No niin. Sirkan leipomo Savonlinnasta on lähtenyt tänne Pogostan torille. Kyllä. Päivää. Ja lörtsyjen kanssa myös. No niin, lörtsykaupalla kun sitä ollaan? Kyllä, lörtsyä erilaisia, neljänlaisia. On poroauraa, lihaa ja omenaa Savonlinnasta. Ootko sä aikaisemmin käynyt täällä Pogostalla? No en ole tässä torilla, mutta viime kevätmarkkinoissa oli eka kerta. Ja nyt päätin, että soittelin, että mikä täällä on homman nimi. Niin ajattelin, että muut torikauppiat sanoivat, että lähdepäs tänne. No miltä nämä nyt näyttää nämä Pogostan toripäivät? No täällä on aika kiva tunnelma ja hyvä ilma, että tänne kannattaa kaikkien tulla tanssimaan. No niin, siitä kuulitta. Täällähän tanssittaa ja lauletta ja syvään lörtsyjä. Ja tuossa kala-Antti luona kävi, niin hänellä on näitä paistettuja muikkuja, maankuuluja muikkuja. Kyllä. Oikein hyvää päivänjatkoa sinulle ja toripäiviä. Joo, kiitoksia ja hyvää päivänjatkoa kaikille kuulijoille. Ja tervetuloa myös Savonlinnan torille keskimmäiselle kahviolle. Kiitos. Päivää. Pizza ja leipiä. Päivää.
Täällä on Tiina Terho, Home Care. Mistäs kaukaa olet lähtenyt? No Jakokoskelta, etten sen pitempään ole tullut. Kuitenkin. Ottako ensimmäistä kertaa? Ei, kun me ollaan oltiin viime keskiviikkona ja me ollaan oltu monena kesänä täällä just nämä kesätorit. Niin nämä on meidän Swipein hyvää myyntiaikaa. Ja oikein lämmin tunnelma täällä on kyllä. Oikein kiva tunnelma. No niin. Onko myynti käynyt hyvin? On, kyllä. Et meidän tuotteet on, asiakkaat tulee hakemaan näitä meidän tuotteita. Se matot puhtaaksi harjaamatta on se juttu. Niin, minä olen kuullut tästä, että oikein hyvästä pesuaineesta on kyllä kysymys. Joo. Kiitoksia ja oikein hyvää toripäivää edelleen. Joo, kiitoksia. Kiitos. Mistä kaukkaa olette lähtenyt tänne toripäivälle? No, tältä Kammeltieltä. Että ihan paikallisesti olta? Kun on 10 vuotta ollut täällä Möhkössä, minä olen Lontereella. Ja mukava on torilla käyvä? On, tämä on. Mulla on hyvä. Hyvä kuski aina, niin sen kanssa pääsen, kun minä niin jalat, kun on mennyt. Niin. Tää pellois voi vaan jalat. No mikäs, piässä ei ole mitään vikkoa. Ja liikennevalot toimii Ilomantsissa, niin hän. Toimii. Onko sitä mitään ostettavaa nyt löytyy täältä? No ei, kun makkara ja kahvit juottille tukahvit. No sehän on sama kuin syömässä kävisi. Kyllä. Oikein mukavaa päivän jatkoa. Kiitos. Pogostan kyläradio. Me ollaankin täällä Mutalahdessa taas käymässä Radio Pogostan puolesta. Ja täällä kahvipöydässä semmoinen mukava seurue. Ja minäpä kysyn, että keitä te olette? No minä olen Ellekin Jussi, eli Sveitsi Jussi. No, Mutalahden asukas. Mutalahden asukas ollut viimeiset kohta 40 vuotta. No niin, entäs? Maija-Liisa Jeskanen tuolta Veitsisyydestä, joka kuuluu kyllä Mutalahteen ja ihan tunnen itseni mutalahtelaiseksi. Joo, Pekka Jeskanen ja samalta Veitsyrjen mäeltä ja Mutalahden kyläyhteisöön kuuluu. Karhapään Mirja, Karin vaimo. Karhapään Kari ja on näitä vakituisia lomalaisia tässä kylässä, että loman mökillä asuttana läpi vuoden. Ja syntyperäinen mukava. Kyllä. Täällä onkin oikein viihtyistä. Itse asiassa ollaankin täällä Karin mökillä. Oikein kaunis näköala tästä tuonne Umpijärvelle. Ja meillä oli sellaista juttua tuossa viime lauantaina nähtiin viimeksi. Ja Mutalahdessa oli semmoinen teemallinen kalapäivä. Että mistä semmoinen ajatus tuli, jotta järjestetään keväisin sitten vuosittaista kalapäivää? No se tuli tämän kylätoimikunnan jossakin kokouksessa, vaan päätettiin siitä, että kokeillaan tämmöistä, että on iät ajat tämä ollut kova kalastus kalastajia tässä kylässä, niin sitten arvettiin, että jatketaan perinnettä omalla tavalla. Kuinka monta vuotta on ollut tämä kalapäivä? Jos en väärin muista, niin tämä oli kuudes kerta, mutta niin, se on tarkistettu, on kuudes kerta oli. No tämä on jo aivan perinteinen tapahtuma ja te kaikki olette olleet siinä järjestelyssä mukana. Ja tässä jota vielä tekee mieli Kari sinulta kysyä, koska sinä olet semmoinen kalankäsittelymestari ja olet pitänyt siellä niitä kalankäsittelynäytöksiä ja opastuksia ja ei pelkästään täällä Mutalahdessa, vaan monessa muussakin paikassa. Niin kerropa sinulta innostus, mistä sulla lähti tämä? No oikeastaan se lähti siitä, kun noin 40 vuotta sitten, kun näin, kun nuoret pojat yritti fileroja kalla ja aika hyvin onnistui pojilta ja mietin kyllä sen pitää vanhemman miehen oppii kanssa. Siitä lähtien minä olen sitä opetellut noin 40 vuotta ja voin sanoa, että nyt se alkaa niin kuin melko ruodottomaksi mennään, niin syöntikuntoiseksi se kala. Kyllä, sitä on todistetusti syöty ja eikä ole ruotoja kurkkuun tarttunut. Niin, ja Jussi sinulta kysyy, että mitenkäs aktiivinen kalamies sinä olet?
No minä olen tämmöinen keskiverto, että minulla nyt on puolikymmentä katiskaa aina veessä keväällä rysät. Siitä pitää ehkä vielä kansa kertoa, että meillähän on sitten Matvesen Teuvo pitänä tämmöistä rysän kuvonta ja rysän teko ja verkon kuvonta piiri ja katiskan teko. Nyt jo ainakin 4-5 kertaa keväisin ollaan aina tehty sitä. Ja minä kanssa siinä opin tämän ihan perinteisen mallin rysän tekoon ja innostun siitä, että se on minulle vähän semmoinen talvinen harrastus, että minä kyllä tykkään sitä rysän niin kuin verkon kuvonnasta. Ja olen itse tehnyt nyt 5 rysää ja niitähän pieniä. Jonkun verran verkko, mutta ei nyt hirveästi, ja minä olen aika paljon tietysti, kun on aina reissussa välillä, niin ei voikaan aina pitää verkkoja. Mutta tavallinen kotitarve kalastaja, sanottaisiko näin. No niin, ja vielä pyytävät nämä pyydykset. Tulee kallaa. Kyllä, kyllä. Tullo, mutta lähevisitään tulloka. Ja tuohon ehkä vielä tuohon Karin juttuun pitää vielä sanoa, että se tämä... Kun mun miehi on nyt oppinut sitten fileroimaan nämä kalat, niin sehän on sikäli hirmu hyvä juttu, että kun meilläkin on näitä lastenlapsia, 6 ja on nuoria, jotka ei sitä järvikalasta muuten niin hirveästi olisi innostuneet, mutta nyt kun sen ruotottomana svapi pöytä, niin se kelepon vaan nuorille ja vanhoille ja kaikille. Että se on tavallaan niin kuin yksi ehto, että tätä kotimaista kalaa saadaan niin kuin ihmisille maistumaan. Nykyisin ei saa ruotoja olla, niin ruotottomana se kelepova kaikille. Aivan. Se on, mutta omalta osaltasi kyllä edistynyt paljon tätä kalan menekkiä. Sä oot tehnyt näitä herkullisia kalasäilykkeitä sinne kalapäiville. Ja oletko sä itse opetellut nämä vai onko sulla jostain sitten salaisia reseptejä? No nämä on jo salaisia, kun tämä on internetin ansio. Mie rupesin miettimään, kun tosissaan keväällähän on tietysti se, että sitä haukea on ihan hirveästi. Ja talvella sitä monta kertaa ei ole ja mieltäkin skalaa. Ja sitten on tietysti tiedettiin, että tämä peltipurkitus on jo tämmöistä ja tiesin, että on lasin purkitusta. Ja sitten vain ihan joskus arvelin, että eihän se vaikea voi olla, kun vaan tietää, miten se tehdään. Ja minä googlasin vähän ja tämä Jaakko Kolmonen, niin sen ohjeet oli netissä ja Jaakko Kolmosen ohjeet. Katon ensin, miten se tehdään, minkä sitten on itse tehnyt, että minä olen erilaisia mausteita kokeillut, on savustettuna ja vaikka minna, mutta nämä on nämä 2-3 lajia oikeastaan, mihin on päätynyt, että nämä on parhaat, että niitä kokeiluja on käynyt ja lopettana. Mutta ihan yksinkertainen juttu ja Jaakko Kolmosen ohjeen mukaan netistä minä olen näitä ruvennut tekemään. Kyllä, viime lauantaina tosiaankin siellä oli sellainen herkkupöytä, jotta kävijät kiittelivätkin ja jopa karjalaisen siinä tekstiviestipalstoillakin oli kiitoksia. Mutalahelle siitä, satuitteko huomaamaan siitä. Ja Maija-Liisalta kysyi sen verran, kun Maija-Liisa on Martta-toiminnassa ollut mukana. Ja näin ikään, niin siitä, että kun Martat ja kylätoimikunta ja kaikki teette yhdessä tämän kalapäivän. Joo, näin teemme. Mutalahessahan ei ole omaa Martta-yhdistystä, mutta laskin, että meidän kylän alueella on 9 Marttaa. Niin se on aika hyvä. Mehän pystytään omaa yhdistys pystyy, jos halutaan, mutta ei me haluta sitten. Että olemme Kirkonkylän Martta-yhdistyksessä, mutta täällä on sitten 7 taisi nytkin olla Marttaa mukana, kun siihen meillä kuuluu nämä miehetkin siihen mukaan. Ja lomalaiset join komennet. Näin. Joo, se on hienoa tämä yhteistyö. Ja sitten Pekalta kysyn, sinähän olet Ostarun saaresta lähtösi alun perin. Ja tietenkin se kalastus on kuulunut sitten sinunkin arkeesi varmaan. Silloin nuorempana ja nytkin. Kyllä se nuorempana kuulu ukin kanssa, vanhan ukin kanssa kalastin. Aina olin sille apulaisena, kun se oli 7-5 jo, niin sille piti olla mukana, mutta hän se kantoi sen kalakontin. Minä en tarvinnut vielä, olin sen verran nuori silloin. Mutta siitä se on jäännä mulle veriin se kalastus. Ja kalastin vielä muutama vuosi sitten aika paljon, ja nyt paljon vähempi kuin ikkeä tullut, niin en ole aina yksin lähtenyt, että ei jää tuonne välille vaan. Niin ja Karilta saa aina Karilta viimeisen saati päälle käsiteltyä kalaa. Niin. Kiitos. Niin.
No niin, tässäpä tuli Karillekin kiitoksia, että ihan kokonaisluontoinen palvelu on sitten, että kalat tulee kotiin ihan käsiteltynä asianmukaisesti. Kalat on sitten ihan myyntiin saakka. En ole yhtään kallaa en ole myynyt. Minä olen antanut semmoisille ihmisille, jotka syö kallaa, mutta eivät itse pääse kalalle. Ja minusta on parasta, jos syö vain hyvää suomalaista kallaa, eikä mene sitä Norjan lohta ostamaan. Taikka seipakettia. Minusta on kaiken tärkeintä. Nämä on hirmu hyvät nämä Suomen kalat. Tosissaan upeita yhteisöllistä toimintaa tällä tavalla, että kun kylällä on ainakin yksi kalamies, mikä pitää kylän kalassa sillä tavalla. Täällä Mirjalta voisi vielä kysyä, että onko tullut rasitteita sitten emännälle siitä isännän kalaharrastuksesta sitten? No se on jo alusta asti hyväksytty, että silloin kun mentiin avioon, niin silloin jo todella niin hän harrasti. Oli kaiken näköisiä pesärysiä kehitteillä ja rysiä oli hirmuiset määrät, että ei, en ole ottanut sitä paineeksi. Että hyvä, että on harrastuksia, näin hyvä harrastus vielä. Kyllä, että suuri piirtein papin aamenen jälkeen sitten niin kun alkoi tämä metsästys ja kalastus. Voisi olla paljon kosteempi se harrastus, että Karihan ei esimerkiksi alkoholi juo ollenkaan, niin silloin ihan nämä muut nesteet sitten. Se pitää muistaa, että kalastus on hienoin harrastus, jota voi housut jalassa tehdä. Niin. Ja sitten vielä tällä ikkeen, vaikka olisi housut kipu, niin siitä huolimatta on hienointa. Se on kyllä paljon sanottu se. Todellakin voidaan mennä vähän kalastusta muihinkin aiheisiin, kun tässä on teillä monipuolinen edustus Mutalehen kylällä. Ja Jussi, olet sitten semmoinen ikitiömyyrä, sillä on monenlaista yritystä ollut pystyssä ja kaikenlaista olet tehnyt sitten. Ja vielä kun kertoisit kuuntelijoille, että miten sinun tiesi toi tänne Ilomantsiin Veitsistä. Joo, no se on ihan tämmöinen sattumien summa, että minä olin sillä maatalouskoulussa ja sitten oli semmoinen harjoittelujakso tehtävä ja kyllähän sitä suositeltiin siihen aikaan jo kaikille, että käykkeen ulkomailla. Ja minulla nyt sitten haen kanssa siihen ulkomaan harjoitteluun ja Suomi oli yhtenä kiinnostuksen maana ja sitten sain sen harjoittelupaikan Ilomantsista. Olin sitten sen yhden kesän 77 ja menin sitten takaisin ja koulut kävin loppuun ja armeijat kävin Sveitsissä ja tämmöistä. Ja sitten vain tuli tämä paikka, missä olin täällä Ilomantsissa, niin oltiin vielä yhteydessä ja ne sitten kysyivät, että tulisitko vielä, tarvitsivat apua ja työmiestä. Ja sitten tulin uudelleen 79 keväällä ja sitten se veti jollain tavalla hihan sisään. Aatta. Sen jälkeen Veitsi muuttui ulkomaaksi. No kyllä, näin se on, kyllä. Kyllä, ja kyllähän sitä tietysti nuorenahan sitä kotiutuu helposti ja oppii kielen ja saapii sen oman ystävän ja tuttavan piiriin ja silleen, niin ei sitä sitten. Mielellähän minä aina käyn sillä, mutta en minä pysty ennen elämään siellä. Että kyllä sitä on niin kuin tottunut tähän väljyyttä ja vapautta ja ei sitä voisi ennen siellä ahtaassa ja väkirikkaassa paikassa kyllä elää, ei miten. Niin, että täällä olet perustanut perheen ja lapsia saanut ja sitten... Kyllä, ja... Että mitä sinä tällä hetkellä teet? No nythän me ollaan tämmöinen yritys ollut jo, tai on jo toistakymmentä vuotta nyt, tehnyt biokaasulaitoksia. Tuonne Keski-Eurooppaan on rakennettu näitä jo, montako niitä onkin nyt jo, lähempänä parikymmentä. Ahaa, se on... Tämmöinen kuivamätätysmenetelmä, eli ei näitä tavallisia, mitä on näitä nestepönttöjä, vaan tämmöisiä, mihin kiinteet aineet pannaan. Ja semmoinen aika mielenkiintoinen juttu on sekin. No, sanotaan, edellä kävi ja no kyllä, ja sitten pitää sanoa, että se on tietysti just tämän nykyajan niitä hyviä puolia, että kun jos Sammutalahen perukoilla oot, mutta sinulla on nettiyhteys ja tietokone, niin minä olen puolet ajasta kotona ja puolet ajasta ehkä sitten jossa työmailla ja silleen, mutta sen netin ansiosta pystyy kyllä hirmu paljon tekemään ihan tältä Salolta käsin. Varmaan siitäkin kiitokset kuuluu sitten Ilonetille, että no kyllä, kyllä ollaan meillä aikaisemmin se 400 verkko, mitä se on, mutta tämä mikä nyt on, tämä on tietysti ihan kyllä oma luokkansa. Mitäs mutalahtelaisille muuten kuuluu sitten näin kylänä?
Onko teillä mitään sellaista päivän polttavaa aihetta, mitä tuota tarvitsetteko te mitään semmoista? Onko toiveita ylöspäin teillä? Tässä tarviiko kunnan puolelta tai yhteiskunnan puolelta mitään semmoista? No eihän haettu kunnalta määrättyjä avustuksia meidän todella pieniin. Me emme rakenna pilvilinnoja, mutta tuon meidän uimarantojen ja meillähän on kylätalona koulu, jonka tietysti vaatii joka vuosi kaiken näköisiä toimenpiteitä, niin tämmöisiä pieniä juttuja. Mutta ei mitään maankaatavaa ja mitään kylän toimintaa, niin meillähän on niin mahdottomasti kaiken näköistä, että tästä saisi ihan kirjan. No niin, onko kirja tekeillä? Ei taida olla kukaan tekemässä mutta, vielä. Mutta jos tässä nyt saapi toiveita ylöspäin laittaa, tämä on tietysti ikuisuuskysymys ja iso kysymys, mutta tämä maantie numero 500, no niin. Runo ja Rajantie, tämä ei kestä pitkään enää. Joo. Tässä on jotakin tehtävää. Se on tehtävä. Se on läpikulkutie, nimittäin sehän palvelee monia muitakin. Muutama ajo on niin raju, ja sehän on Suomen yhteiskunnan etu, että puut liikkuu, mutta samalla on säädetty se tie, ja kyllä se ei voi olla meidän vastuulla, että se tie. Eli Mutalahti-Ilomantsi-väli on, se on niin. Tuonne päin, eteläänpäin, missä ei puu kule, niin on ihan paremmassa kunnossa. Siinä on pohja nuorempi, niin se kestää, kyllä. Kyllä. Ei tarvitse, jos katsoa Patrikassa vähän sen kauan, kun valta seuttu, niin kyllä se on heikko. Joo, ei kyllä se on. Eli tästä Bernerille terveisiä sitten sille maanpaikalle. Sille toiselle Suomen sveitsiläiselle. Niinpä, kyllä. Tämä se on otollinen pohja sitten. Sveitsiläiselle. Niin, kyllä. Voi sanoa vaikka face to face. Kyllä, sveitsiläiselle. Minä olen kirjoittanut sille selvällä sveitsin kielellä, mutta ei ole vastausta kuullut. Ja sitten toinen semmoinen vähän humoristisempi juttu, että meillähän on esimerkiksi kesällä elokuulla aina pietty onkikisat, niin meillä on nuorten sarja alkaa 60-vuotiaista ja alaspäin ja yleinen on siitä ylöspäin. Niin nyt taittaa Jussi olla ainut niitä, joka on nuorten sarjassa. Eikä ole enää täytti. Me on jo 2 viikkoa ollut. Niin on. Elikkä, onneksi olkoon nyt vaan. Eli tuo ikärakenne näkyy, että se on korkea. Joo, mutta kuitenkin täällä väellä on minun käsittelyssä semmoinen positiivinen elämäasenne, että kyllä on kuitenkin talot suhteellisen asuttu, että ei täällä tyhjiä taloja tai olla. Yksi on. Niin, tämähän osoittaa sitä. Hemmelin perutalo. Tämä osoittaa, että kotiseuturakkautta ja ei se mikään ihme ole, kun kyllä se niin kaunis kylä on tämä Mutala. Että oikeasti. Ja tässä vielä Pekalta haluaisin kysyä. Pekka on ollut semmoinen niin metsästä elantonsa saanut ja metsämies ja ahkera talkoilla niin seurakunnassa ikiliikkujana siellä ja kaikkeen. Niin miten sinä koet sen, että sinä olet ollut joka paikassa semmoisena yleismiehenä, apumiehenä, että no se Maija-Liisa käskenyt vaan, onko siellä yhteistuumin sitten pohjattu tätä hommaa, mutta kyllä että niin näkyy monessa paikassa se Pekan kädenjälki, että mikä sinut saa sitten tekemään sen oikeasti? No tietysti hyvä kunto on ollut tähän asti, niin se on suona tekemään, mutta nyt on kyllä vähän vähennettävä. Ei jaksa ennen niin kauheasti, jotta pakko on. Marttoja en silti hylykkä, mutta muonituksia jatkamme ja sillä tavalla, mutta muussa talakko-hommassa on vähän helpotettava. Ei se ennen ole samanlaista kuin vaikka 10 vuotta taaksepäin, silloin jakso paljon paremmin. Joo, aikansa kuutaakin ja muistaakseni Pekalla olikin lauttaina syntymäpäivä, että vielä on. Näin oli, kiitos. Kyllä. Tällä tavalla, että kaikkia me vanhettaan, että tämähän toivoisi vaan sitten, että nuorempaa porukkaa tulisi ja tätä talkoa porukkaakin sitten. Ja nuorempaa olisi suotava ja kyllähän me on koetellut soittoa aina ja kyllä niitä on suotukin ja ne lähtöä mukaan, mutta kun ei ole kovin nuori, niin ei niitä sillä tavalla sua. Liian monta hommoa on aina jokaisella tai kuuluu kaikki. Eri järjestöihin tarkoitan, sydänpiiriin. Kaikkeen muuhun, jotta ei sillä tavalla.
Joo, tässähän Kari pisti osuvasti tämän nuorten sarjan, aikuisten sarjan, niin, 60. Niin. Niin kyllä se oikeasti sanottuna, se on kyllä monessa kylässä sellainen se. Ikärakenne, mutta eihän se meidän suinkaan kannata siitä masentua. Jotta ei tässä kenelläkään suu kyllä tyytymättömyyden mutruissa tässä pöydän ympärillä ole. Ihan muuttuu, kuule se on. Niin. Niin, valtio omalla toimellahan tekee just nimenomaan tätä, että kaikki valtionlaitokset on lopetettu, rajavartiolaitokset, poliisit, kaikki viedään tuonne Joensuun seudulle ja näin, niin mistä niitä työpaikkoja sitten? Eihän Joensuuhun, sehän on vielä. Ja vielä kauemmas. Joo. Mutta kylän rikkaushan on sitten nämä kesäasukkaat. Kesäasukkaat, niin kuin Kariikin, joka asuu lähes koko vuoden. Montako yötä olit Joensuussa viime? Vai jota 10. No niin. Niin nämä ovat kylän rikkaus. Ovat aina avuliaasti mukana kaikissa. Niin kuin ajatellaan viime lauantainakin, niin meillä on aivan ylivoimaisen hyvä tiskari tuolta Vihdistä Joensuuhun muuttanut mutalahtelainen. On uskollisesti kaikissa talkoissa. Pogostan kyläradio. Tämän ohjelman aiheena meillä on Iljan Praasniekka Ilomantsissa 19. ja 20. päivä heinäkuuta. Lämpimästi tervetuloa mukaan. Olemme kokoontuneet Elian seurakuntakeskuksen tiloihin ja minulla on tässä haastateltavana kirkkoherra Peter Uipo Miiksen seurakunnasta Etelä-Virosta. Ja Hannu Lappalainen ja Ilomantsin seurakunnasta ainakin on täällä seurakunnan Yhän Elian kirkkokuoron laulajia ja varmasti hyvin vahva tekijä. Myös muuten Ilomantsin seurakunnassa. Ja puhutaan nyt ortodoksisista seurakunnasta. Hyvä tarkennus, ihan totta. Ja olemme kokoontuneet tässä siinä merkeissä, että nyt on tullut ilmi, että olette kirjoittaneet tässä noin reilu viikko sitten yhteistyösopimuksen ystävyysseurakunnasta tämän Miiksen seurakunnan kanssa. Kerrotko Hannu ihan ensinnäkin, että mitä tämä sopimus pitää sisällään? No tämä sopimushan on, voisiko sanoa, että on niin kuin virallistettu tämä yhteistyö, että tähän saakkakin olemme käyneet paljon kylässä Miiksessä lähinnä tämmöistä laulamisen apua ja kokemusten vaihtoa ja nyt sitten ensimmäisen kerran Viron ortkirkon ja Suomen ortkirkon väliset seurakunnat ovat tehneet virallisen sopimuksen tämmöisestä yhteistyöstä. Ja se tarkoittaa sitä, että tavoitteena on, että pääsisimme pitämään esimerkiksi yhteisiä seminaareja. Voimme vaihtaa kokemuksia Jumalan palveluksista, tehdä erilaisia
ajatuksia lapsityöstä, nuorisotyöstä, vanhustyöstä ja niin edelleen, että oppisimme toinen toisiltamme uusia asioita. Kerrot, että tämä sopimus on niin sanotusti virallinen. Kerrotko myöskin, että ketkä olivat sitten allekirjoittajia kummaltakin puolelta? No, isä Peter, sinä voisit kertoa nyt, ketkä allekirjoittivat. Allekirjoittaisit yhden pois siis Ilomantsi, Kogutus ja Prester, Jainis. Ja siis minä, kui Miikse, Kogutus ja Prester. Ja selle lepingu kinnitasid. Pärast selle liturgial, kus allekirjoitamine toimus, et kinnitasid siis Tallinna kogu Eesti metropoliit Stefanus ja Kuopio ja Karjala piiskop Arseni. Joo. Eli siellä oli molempien seurakuntien kirkkoherrat ja sitten molempien seurakuntien piispat, jotka allekirjoittivat tämän sopimuksen. Mitä tämä sopimus käytännössä pitää sisällään? Mitä se tarkoittaa niin kuin tekemisenä siellä Miiksen seurakunnassa? Jaa, missä praktillisesti juhtui Miiksessä se lepinki? Missä uut se toot teille? No juba kõik saab alguse juba sellistest visiitidest, nagu me täna siin Ilomantsis oleme kogenud ja näinud, et siin on teenistuste juures on palju sellist, mida meie ei kasuta näiteks. Ja palju ma näen selliseid aspekte ja selliseid võimalusi, mida meie võiks ka oma teenistuste juures ja oma siis koguduse töös nagu üle võtta. Et ma näiteks nägin siin, kuidas lapsed teenisid liturgia ja jõhtuteenistusel. Aitasid teenida, olid abiks ja see on nagu, võt sellised asjad kõigepealt, esmajoones. Aga ma arvan ka, et laulmine on järgmine teema, mida me võiks koos nagu arendada ja võtta ette sellest, et meie lauljad on väga vanad kõik juba. Eli toisin sanoen, niin tuollainen perus jumalanpalvelus on samanlainen molemmissa seurakunnissa, mutta nyt isä Peter sanoi, että sitten uutena ideana, kun hän on ollut Ilomantsissa, niin hän on nähnyt, että kuinka lapset otetaan mukaan tämmöisiin palveluksiin. Eli annetaan heille pieniä tehtäviä aika pienillekin lapsille. Ja sitten seuraavaksi voisi olla tämä laulaminen, kirkkolaulu, sellainen yhteistyön kehittämisen kohde. Erittäin hienoa. Eli reilun viikon päästä yhteistyösopimuksen allekirjoittamisen jälkeen olette löytänyt jotakin uutta toinen opittavaksi toinen toisiltaan. Ja tämä ilmeisesti lienee myöskin tarkoitus. Joo. Ja sitten, eli yhteistyötä on ollut epävirallisesti jo aikaisemmin, mutta nyt se tulee niin kuin viralliseksi. Ja tämmöisen virallisen sopimuksen hyvin merkittävä pluspuoli on, että se tekee kaikille avoimiksi tämän työn. Että se ei ole enää niin kuin tiettyjen ihmisten asia. Joo, kyllä. Toivon menestystä sopimukselle ja myöskin menestystä sille ystävyydelle ja sille molempien seurakuntien toiminnan kehittämiselle. Mutta vielä haluan kysyä sinulta, Hannu, se, että nyt ollaan tässä Iljan Praasniekoilla ja täällä on paljon vieraita. Nyt Saine jo täältä Miiksestä tuli vieraita heti tämän sopimuksen allekirjoittamisen jälkeen, mutta myöskin Karjalasta, Vieljärveltä on saapunut ryhmä. Ja ilmeisesti olet myöskin tämän ryhmän tietyllä tavalla tämän ryhmän kutsumisen takana. Kerrotko, mistä tämä on lähtenyt liikkeelle? No, tänä vuonna meillä Prasnikan yhtenä teemana on kielisukulaiset kylässä. Ja tämä nyt sitten sopii hyvin, että on virolaisia, koska viron kielihän on Suomen sukulaiskieli. Ja tämä Vieljärven väki tulevat kylästä, joka on tuolla Petruskoin lähellä. Ja siellä on nyt ehkä tämä karjalan kielen elvyttäminen se päällimmäisin asia, että he karjalan kielellä pitävät pienen näytelmän ja niin edelleen. Että tämmöiset suhteet puoli ja toisin on tärkeitä. Kyllä, karjalan kieli on lähellä meidän kieltä ja eilen illalla saimme jo täällä Praasniekoissa heitä pienen esityksen näytelmästä ja täytyy sanoa, että kyllä sen lähes kaiken ymmärsi, että siinä mielessä se tuntuu todella mielenkiintoiselta ja hyvältä yhteistyön muodolta. Ymmärsitkö, Peter, sinä? Joo, joo. Heatessa sanatessa on alattelut.
Joo. Mites tämä yhteistyö sitten vieljärveläisten kanssa jatkuu? No lähinnä voisiko sanoa, että meillä päällimmäisenä on laulut. Eli Ilomantsin kansalaisopiston kansanlaulukuoro on nyt se, joka lähtee sitten tekemään vastavierailun Vieljärvelle. Ja syksyllä ehkä me saamme sitten pienen tämmöisen karjalan kieli viikon lopun, jossa saadaan karjalan kielen alkeita ja sitten laulamme karjalan kielellä. Joo, eli... niin kuin viroksi olemme laulaneet. Kyllä, eli ilomantsilaiset pääsevät opiskelemaan sitten karjalan kieltä. Joo, ja sitten tällä tavallahan se kulttuuri tulee myöskin sitten tunnetuksi ja laajemmin. Aivan totta. Kiitoksia Peetteri ja kiitoksia Hannu tästä haastattelusta ja tuota, hyvää juhlapäivää. Ja meillä on luoja suonut todella kauniin, lämpimän, helteisen sään, että voimme iloisin mielin, avoimin mielin, aurinkoisin mielin jatkaa juhlaa. Hyvää juhlapäivää teille. Samoin. Hei. Iljan Raasnikan toinen päivä. Liturgia on juuri loppumassa. Ja olemme lähdössä Kokonniemen kalmistoon, vedenpyhitykseen ja haudoille. Sen jälkeen tulemme ruokailuun ja päiväjuhlaan. Kirkkokansaa on runsaasti. Liturgiassa kirkko oli täynnä ja ristisaatto on pitkä ja sää suosii ristisaattoa. Aurinko paistaa kirkkaalta taivaalta. Lämmintä on lähes 30 astetta. Kuulkaamme pyhää evankeliumia. Luoma olkoon teille kaikille. Kuulkaamme. Siihen aikaan Jerusalemissa oli lammasportin lähellä lammikko, jonka hebrean kielinen nimi on Betesda, ja sen reunalla on 5 pylväskäytävää. Niissä makasi suuri joukko sairaita, sokeita ja rampoja, jotka odottivat veden liikuttamista. Aika ajoin näet Herran enkeli laskeutui lammikkoon ja pani veden kuohumaan. Ja se, joka ensimmäisenä astui veteen, tuli terveeksi, sairastipa hän mitä tautia tahansa. Kunnia olkoon sinulle, Herra, kunnia sinulle. Maukkulan Mustikkamäen Blueberry Hill-festivaalin esiintyjäkaari. Ilomantsin rikas piirakka ja kukkoperinne on osa Karjalan. Kukilla saa ensi iltansa näytellä. Ilomantsin kesätorilla nauttimassa lettukahvia. Hattuvarantietä kilometri ja halakopinon kohdalta. Pogostan Kylä Radio.